on joskus oikein erityisesti tuntuu niin kuin aukeavan ja niin sydämestäni lauloin näitä lauluja, mitä tässä laulettiin. Ja oikein tunsin, että Pyhä Henki oikein laskeutui siihen ja avasi oikein sydämen. Joskus se tuntuu siltä, että se on vaan niin kuin yritettävä laulaa ja olla mukana, mutta joskus sitten kun oikein Jumalan Henki saa avata, niin itsekin oikein palvoo ja ylistää sitä. Ihmeellinen on Jumalan poika, me lauloimme. Se on Raamatun sanoma Jesaja profeetan kirjasta. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja. Me lauloimme hänen väkevyydestään, hän on väkevä Jumala ja niin edelleen. Emme kyllin häntä kiittä, emmekä koskaan yli kiitä, vaan silloin kun Pyhä Henki valtaa ja täyttää sydämen, niin kyllä se on mahtavaa. Terveisiä on aika laajalta alueelta nyt. Runsas viikko sitten tulin Espanjasta, olin siellä 3 viikkoa ja siellä kiertelimme niitä espanjalaisia seurakuntia ja yhdessä suomalaisessakin seurakunnassa. Ja työ menee hyvin siellä eteenpäin. Nytkin oli juuri jälleen tullut eräs bolivialainen rouva uskoon ja hänen miehensä oli tullut myöskin mukaan. Ja oli sanonut, että hän on aikanaan nuorena oli uskossa, mutta ollut täysin luopion teillä. Hänkin haluaa tulla takaisin tielle. Ja niin he saivat siunata nämä molemmat taivastielle uudelleen. Ja siellä kun oli, niin käytiin siellä yhdessä vuoristokylässä ja siellä muun muassa eräs poliisimies oli tullut uskoon ja valtava jano sanan perään. Hän tutkii, aina kun pääsee asemalta kotiin, niin hän tutkii Jumalan sanaa nälkäisenä ja janoisena ja kyselee siellä Ilpoltakin aina, että mitä tämä sanankohta tarkoittaa. Oli hieno nähdä, kun nälkäiset ovat Jumalan sanan ääressä, ei arvostelevassa mielessä, vaan haluaa oppia tuntemaan häntä enempi ja enempi. Viime viikon oli Lapissa, siellä oli enontekijöillä pääsiäisjuhlat ja on vähän näin laidasta laitaan. Tämä Espanjan matka on nyt jo 5. ja ensi keväänä taas pitäisi sama kierros tehdä. Toukokuussa on jo varmaan kohta 10 vuotta perätysten Ruotsin matka ja niin se on nytkin toukokuussa sillä. Sama kaipaus, sama jano on siellä näillä Suomen ruotsalaisillakin ja ihana käydä tervehtimässä heitä. Kun me ollaan koolla ja tultu kohtaamaan Herraa, tultu hänen kasvojensa eteen, niin aina tällaisella illalla on hyvin suuri merkitys. Ei Herra kokoa meitä turhaan, eikä vaan että me tulemme mukaan, kun on järjestetty. Jos me tulemme janoisena, niin aina tällaisella illalla on oma syvä merkityksensä. Hän tahtoo meitä siunata, hän tahtoo virvoittaa meitä. Ja kun me tulemme uudelleen ja uudelleen yhteen, niin me jaksamme taas eteenpäin. Ja se vahvistaa meidän uskoamme ja tällä tavalla jälleen voimme uskossa käydä eteenpäin ja myöskin nähdä hänen tekojansa. Sitähän me kai odotamme, eikö niin? Että hänen ilmestyy vielä väkevämmin ja voimakkaammalla tavalla. Aasaf psalmissa 73, hän kertoo tässä psalmissa siitä, mitä hän omistaa ja mitä hän on kokenut Jumalan yhteydessä, Herransa yhteydessä. Ja hän kirjoittaa näin jakeessa 25, ketä muuta minulla olisi taivaassa? Ja kun sinä olet minun kanssani, en minä
mistään maan päällä huoli. Se on paljon sanottu. Ja sitten hän jatkaa, vaikka minun ruumiini ja sieluni nääntyisi, niin Jumala on minun sydämeni kallio. Minusta siinä on jotain sellaista. Aasaf varmasti tarkoittaa tällä sitä, että me koemme täällä iän myötä monenlaista raihnaisuutta ja meidän sielumme on välillä ylhäällä ja välillä alhaalla ja joskus me masennumme ja olemme ihan aallon pohjilla, mutta on ihana tietää, että Jumala on meidän sydämemme kallio. Nämä vaihtelee, olosuhteet muuttuvat, mutta Herra on sama uskollinen, on sitten taisteluita taikka sairautta taikka koettelemuksia taikka kuivaa erämaata. Hän on sama uskollinen ja hän voi viedä elämän vetten lähteelle. Ja niin hän sitten toteaakin siinä viimeisessä jakeessa, että minun onneni on olla lähellä Jumalaa. Oletteko samaa mieltä? Meidän onnemme on olla lähellä Jumalaa. Daavid tutussa psalmissa 23, hän juuri tähän samaan vedoten, hän sanoi, että Herra on minun paimeneni, minulta ei mitään puutu. Herra on minun paimeneni, minulta mitään puutu. Hän vie minut lepäämään vihreille niityille. Niin kuin täällä lauloimme, virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Ja sitten hän päättää tuon psalmin, että hän saa olla hänen yhteydessään koko elinaikansa. Saako on tämä oikein vallata meidän sydämemme niin, että oikein tänä iltana, tässä torstai-illassa, me jokikinen rakastumme oikein syvästi meidän Jeesukseemme Kristukseen. Ja voimme oikein sanoa Aasafin tavoin, että minun onneni on olla lähellä. Monet, jotka lähtevät kauemmaksi, etääntyvät, ajattelevat, että he säilyvät siinä ja he kestävät vähän, he katselevat vähän taampaa. On valitettavaa, että monet ovat suistuneet tieltä, ovat jääneet tiepuoleen. Mutta ne, jotka ovat Herraa lähellä, ne tulevat satoi tai paistoi. On elämässä myrskyä tai aurinkoista, niin ne palvelevat Herraa ja ovat uskollisia, tekevät sen kiitollisuudella hänelle. Jumalan kiitos. Monet Raamatun esimerkit ja Raamatun kertomukset vanhassakin testamentissa, ne on tarkoitettu meille opiksi. Toiset, jotka kuvaavat negatiivisessa mielessä, ne on tarkoitettu sitä varten, että katsellessamme sitä, me emme lankea samoihin tehtäviin ja samoihin epäuskon toivottomuuksiin, vaan me pidämme kiinni jumalallisista lupauksista, jotka meille on annettu. Toisen kuningasten kirjan hyvin tuttu jae luku, josta jotain haluan tässä tuoda. Sen 7. luku ja 1. jae. Täällä Elisa sanoo tällä tavalla, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra. Ja aina silloin, kun Herran sana tulee, on se sitten kuinka toivottomassa tilanteessa tahansa, meidän tulee ottaa se vakavasti ja ottaa se todesta, ojentautua siinä sen sanan mukaan ja aivan kuin omistaa sen omalla kohdallamme. Tässäkin on tilanne, niin kuin tiedätte ja muistatte. Siellä oli valtava nälänhätä ja kuivuus ja ihmisiä kuoli nälkään ja se oli toivoton tilanne. Elisaa syytettiin, että hän on syyllinen tähän kuivuuteen ja niin edelleen.
Herran sana tulee Elisalle yhtäkkiä. Häntä oltiin jo kiinni ottamassa, mutta kun Jumala ihmeellisellä tavalla vaan omansa varjelee. Ja kun Elisakin oli lähellä Jumalaa, niin ei häntä voitu tuhota, sillä Jumala oli hänen apunsa ja varjeluksensa. Ja tulee tällainen Herran sana, ja se tulee tähän täydelliseen toivottomuuteen huomenna tähän aikaan. Huomenna tähän aikaan on tilanne toinen. Siellä Samarian portissa seamitta lestyjä jauhoja maksaa sekelin ja 2 seamittaa ohria sekelin. Se oli Herran sana. Vaunusoturi, jonka käsivarteen kuningas nojasi. Vaunusoturi kuulee tämän Herran sanan. Ja hän sanoo, että vastaa Elisalle. Katso, vaikka Herra tekisi akkunat taivaaseen, kuinka voisi tämä tapahtua? Se on luonnollista, että tässä tilanteessa ajatellaan tällä tavalla. Kuinka tämä voisi tapahtua? Mutta se oli kohtalokas tälle vaunusoturille, sillä Herran sana jatkui seuraavasti. Sinä olet näkevä sen omin silmin, mutta syödä siitä et saa. Se oli jo tavallaan tuomion sana tälle vaunusoturille, joka epäili Jumalan ilmoitusta ja Jumalan sanaa. Se tuntui mahdottomalta, ja kun tätä tuttua lukua, kun se laskettiin nyt mun sydämelleni tähän iltaan, niin joskus olen yrittänyt siitä vähän todistaakin. Niin nyt kun mä sitä ajattelin tässä, niin huomasin vaan sellaisen piirteen, että Jumalahan oli varannut aarteet vihollisen kautta tuotavaksi siihen aivan lähelle, että se voi toteutua huomenna tähän aikaan. Se rikkaus, mikä oli näillä, jotka piirittivät, heillä oli kultaa, heillä oli hopeeta ja heillä oli kaikkia. Siellä oli teltat täynnä ja ne olivat kaikki siinä piiritettynä juuri Samarian portin edustalla. Kun Herran sana tuli. Eihän se voinut toteutua, että kuiva, täysin rutikuiva maa yhdessä yössä, kun siihen tulee sade, että se tulee kantaa hedelmän jo niin, että viljahinta laskee ihan minimaalisen pieneksi. Ei, vaan Jumala oli varannut vihollisjoukkojen kautta sanan toteuttamista varten siihen jo kaikki tykön tarpeet, mitä tarvitsee. Ja tältä pohjalta ajattelin, että mekin, ja tekin ehkä ystävät Eurassa. Teille täällä on varmasti monet kerrat saarnattu herätyksestä. Ja Satakunnan kohdalla ja laajemmin. Ja tuntuu siltä, että kyllä siitä puhua saadaan eikä mitään tapahdu. Me emme tiedä todellisuudessa, millä tavalla pyhä henki on jo valmistamassa Satakunnan kansaa? Emme me tiedä. Se on vaan yksi hetki, kun tulee Herran sana ja sitten huomenna aukeaa ovet. Huomenna aukeaa ja herää ihmisten mielenkiinto. Ja tähänhän meidän on tähdättävä, eikö niin? Että hänellä ei ole mahdotonta mikään saada aikaan. Me pidämme esillä Jumalan sanan. Ja pyhä henki vaikuttaa sen sitten, että Herra antaa herätyksen ajan. Niin tapahtui. Ja ketä Herra tässä sitten käytti? Neljää vitalitahtista miestä. Ei se kovin ruhtinaallinen tämä sotajoukko ollut. Henkihieverissä lähtivät liikkeelle.
saisiko jotain sieltä naapurileiristä, että tähän me kuitenkin kuolemme. Mutta Jumala oli tämän neljän pitaalitautisen matkassa. Kyllä niiden santaali kahisi hyvin hiljaisella äänellä, mutta vihollisleirissä kuultiin väkevä jytin sotajoukkojen ääni. Ja ne luulivat, että ne on palkanneet nyt jo egyptiläisetkin sinne mukaan. Nähkäs, Jumala voi antaa vavista ja jyristä maan vielä tänä päivänä. Mitä kautta hän antaa herätyksen? Siitä me emme tiedä. Me olemme Pohjolassa säilyneet maanjäristyksiltä ja muilta. Hän voi antaa tännekin sellaiset järistykset, että ihmiset tulevat huutaa ja sanoo, että kertokaa meille elämän sanasta. Me toivomme, uskomme, me pyydämme, että Herra antaisi hyvinä päivinä sen mahdollisuuden. Mutta sanoisin meille kristityille, meille uskoville, me emme saa epäillä, vaan meidän täytyy rukoilla. Herra, anna sanasi ylhäältä. Anna sanasi. Me tarvitsemme julistajina sanan ylhäältä. Ei ole yhdentekevä, mitä lauluja me laulamme. Siihenkin Pyhä Henki haluaa johdattaa, ja uskon, että tänä iltana on ollut Pyhän Hengen johdatus näissä lauluissa. Ne toi taivaan niin lähelle meitä. Kiitos siitä hänelle. Ja kun nämä neljä pitaalitautista sitten lähtevät liikkeelle, he nousivat hämärissä mennäkseen aramilaisten leiriin, ja kun he tulevat leiriin, he havaitsevat, että kaikki on tyhjää. Ja he menevät teltalle, ensimmäiseen telttaan. He ottavat sieltä saalista ja syövät ja nauttivat. Menevät vielä toiseen telttaan ja syövät sieltä ja nauttivat. Mutta sitten Jumalan henki vaikuttaa heille. Oli lupaus, että huomenna tähän aikaan. He tekevät, minä uskon, että se oli Jumalan henki, joka vaikutti heissä. Me emme tee oikein, nyt on hyvä sanoman päivä. Nyt on Jumalan vastausten aika. Ja he lähtivät, ja tämä viesti on saatava kuninkaalle tietoisuuteen. Leiri on tyhjä. Jotain on tapahtunut. Ja kun sitten varmistui, että vihollinen ei yrittänyt vaan saada heitä saaretuksi keinotekoisesti, vaan että ne olivat todella lähteneet ja jättäneet kaiken. He lähtivät yksi toisensa perästä ja he riistivät saalista ja toteutui siihen aikaan Jumalan vastaus, minkä Herra sanassaan oli sanonut. Mutta toteutuu myöskin se, mikä oli Herran sana vaunusoturille. Kuningas asetti tämän vaunusoturinsa, jonka käsivarteen hän nojasi, valvomaan portille järjestystä, kun ihmiset ryntäsivät, kun oli tullut Jumalan vastaus. He tallasivat vaunusotilaan kuoliaaksi. Hän sai nähdä, mutta ei saanut koskaan. Jotenkin sydämessäni koen oikein vakavasti sanoa, vetäydytään pois sieltä epäilysten tieltä. Uskotaan Jumalan mahdollisuuksiin. Ja rakkaat ystävät, me emme tässä pienessä maassa tarvi suurmiehiä emmekä naisia, mutta me tarvimme miehiä ja naisia, jotka Jumalan käskystä lähtevät liikkeelle. He voivat olla hyvinkin avuttoman tuntuisia, mutta minä uskon, mulla on sellainen vaikutus täällä sydämessäni, että siellä teltoissa, siellä ehkä pitaalisten joukoissa, siellä Jumala valmistaa sotilaitaan, jotka lähtevät marssimaan. Ei vaan toteamaan, että laajalti on vihollinen meidän piirittänyt, vaan he lähtevät. Kuollaan sitten, jos kuollaan, mutta tänne me emme jää. Me lähdemme liikkeelle. Ja Jumala vastaa siihen. Ja kun, miten tarkkaan
tarkkaan se toteutui. Ja minkä tähden se toteutui? Sen tähden, että Elisa sanoo, kuulkaa Herran sana. Näin sanoo Herra. Neljännessä Mooseksen kirjassa, sen 13. luvussa, Mooses lähettää vakoojat sinne luvattuun maahan katselemaan ja lähettää heidät ja sanoo heille, että tuokaa sieltä maistiaisia tullessa, tuokaa sen maan hedelmiä. Ja niin he lähtevät. 13. luku ja jae 27. Ja he vaelsivat ja tulivat Mooseksen ja Aaronin ja kaiken Israelin kansan luo Paraanin erämaahan Kaadekseen. Ja he tekivät heille ja kaikelle kansalle selkoa matkastaan ja näyttivät heille sen maan hedelmiä. Ja he kertoivat hänelle sanoen, me menimme siihen maahan, jonne meidät lähetit, ja se tosiaankin vuotaa maitoa ja mettä. Ja tällaisia ovat sen hedelmät. Se oli, näyttö oli heillä mukana. Kaksi miestä kantaa korennolla viinirypälen terttua. Ja he toteavat, että näin oli. Mutta sitten he katselivat varustettuja kaupunkeja. He katselivat sitä kookasta väkeä, joka siellä oli. Ja he saivat pahaan huutoon. Ja he saivat tämän kansan aivan sekaisin. He alkoivat pelkäämään, he huusivat. Sanotaan, että 14. jakeen alussa silloin koko kansa alkoi huutaa parkua ja kansa itki sen yön. Sen tähden, että he sanoivat, ne syövät siellä omat asukkaansa ja me olimme kuin heinäsirkkoja heidän mielestään ja niin edelleen. Ja he kylvivät tätä epäuskoa. Ja mikä oli vakavinta tässä? Ajatelkaa, hyvät ystävät. Oli Herran kansasta kysymys. Ja Herra sanoo sitten 14. luku ja jakeista 28. Sano heille, niin totta kuin minä elän, sano Herra, aivan niin kuin te olette minulle puhuneet, niin minä teille teen. Tähän erämaahan kaatuvat teidän ruumiinne, teidän kaikkien, jotka olette katselmuksessa olleet, niin monta kuin teitä on 20-vuotisia ja sitä vanhempia, jotka olette napisseet minua vastaan. Tämä on toisaalta vakava asia. Mä ajattelin tässä sitä, että julistajinakin, kun kipuilemme Jumalan kasvojen edessä, ja Herra puhuu ja antaa meille sanoman, ja me julistamme sitä vuodesta toiseen kuulijoille, uskoville. Ja aina vain, kun vielä ei ole tapahtunut mitään, tuntuu, että kapina mieli valtaa sydäntä ja etsitään virheitä ja vikoja. Se on järkyttävää, jos Jumala puuttuu tällä tavalla asioihin. Suokoo Herra tänä torstai-iltana, että me siirrymme Joosuan ja Kaalebin puolelle. Me näemme ne voimakkaat vihollisjoukot. Me näemme sen vihollisen väkevät muurit, joka on vartioivat Euraa ja Satakuntaa henkivalloissa. Mutta me näemme myös sen, että kun Herra on meidän kanssamme, kun meidän onnemme on olla lähellä Herraa, hänen kanssaan me selviydymme. Me lähdemme voimattomina niin kuin neljä pitaalista, mutta Jumala tekee ihmeen meidän silmiemme edessä. Ajatelkaa, neljä pitaalista ei vaan nähneet, vaan ne saivat nauttia siitä voitoista. Eikä heillä ollut mitään muuta
tämän matkan suhteen ja voittojen suhteen, kun he lähtivät liikkeelle, että Jumalan voima alkoi vaikuttamaan. Kun Herra sanoi Moosekselle erässä yhteydessä, että seisoo meren rannalla ja vaarao joukot hampaita purren takana, Herra sanoi, ojenna sallasi ja halkaisessa meri. Kyllä se Mooses tiesi, ettei se tällä sallalla aukea. Mutta hän tiesi Herran käskystä, minä ojennan sallan. Ja sillä hetkellä Jumalan voima ilmestyi. Oi, että me voisimme käydä uskossa, minä, joka toisille julistan, käydä uskossa eteenpäin. Te ette tiedä, kuinka valtava jano ja ikävä ja kaipaus mun sydämessäni on nähdä Jumalan ilmestyvän. No monet kerrat nukkunut siihen valtavaan odotukseen ja tuntuu, että ihan sydän pakahtuu, koska näkee, Herra, sinun sanassasi on ihanat, valtavat lupaukset omalle seurakunnallesi tämän lopun aikana. Ilmesty, ojenna kätesi. Ja silloin me voimme käydä eteenpäin. Joosua ja Kaaleb, jotka näkivät sen kaiken, totesivat saman, minkä nämä kapinoivat. Ajatelkaa erä päivänä Joosuan johdolla seuraava sukupolvi ylittää Jordanin, valtaa Jerikon, valtaa ne kaupungit ja he asettuvat siihen maahan, joka vuotaa maitoa ja mettä, sen tähden, että he eivät epäilleet Jumalan lupausta. Muistaakseni Saarasta sanotaan, että Jumalan lupausta hän ei epäillyt. Ja niin toteutui, jopa kuollettuneesta syntyi niin suuri määrä, niin suuri kansa kuin on hiekkaa meren rannalla, kun on tähtiä taivaalla, kun hän ei epäillyt. Usko on luja luottamus, mitä toivotaan. Ja se on tänäänkin vielä ojentautumista sitä kohti, mikä ei näy. Jumalan kiitos. Luukkaan evankeliumin otan vielä yhden esimerkin. Ensimmäisessä luvussa. Jakeista 13. Herra puhuu enkelinsä kautta tässä Sakarialle. Mutta enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Sakarias, sillä sinun rukouksesi on kuultu. Vaimosi Elisabet on synnyttävä sinulle pojan, sinun on annettava hänelle nimi Johannes. Ja hän on oleva sinulle iloksi ja riemuksi, ja monet iloitsevat hänen syntymisestään. Sillä hän on oleva suuri Herran edessä. Viiniä ja väkijuomaa hän ei juo, ja hän on oleva täytetty pyhällä hengellä Hamasta äitinsä kohdusta. Ja hän kääntää monta Israelin lapsista Herran heidän Jumalansa tykö. Ja hän käy hänen edellään Eliaan hengessä ja voimassa, kääntääksensä isien sydämet lasten puoleen ja tottelemattomat vanhuskasten mielenlaatuun, näin Herralle toimittaaksensa valmistetun kansan. Se oli valtava sanoma enkeliltä, joka seisoo Jumalan edessä. Ja jonka Jumala oli lähettänyt nyt tuomaan tämän viestin Sakarialle. Sakarias vastaa enkelille, kuinka minä tämän käsittäisin, sillä minä olen vanha ja minun vaimoni on jo iälliseksi tullut. Enkeli vastasi ja sanoi hänelle, minä olen Gabriel, joka seison Jumalan edessä.
Minä olen lähetetty puhumaan sinulle ja julistamaan sinulle tämän ilosanoman. Sakarias katselee itseensä, katselee vaimoansa Elisabetia, mikä oli aivan luonnollista. Mutta sillä oli seuraus. Sakarias menettää puhekykynsä. Sakarias on mykkänä siihen asti, kunnes se on toteutunut. Sen tähden, että hän epäili Jumalan lupausta. Mä en tiedä, minkä tähden. Mun tänä iltana pitää puhua vakavasti tästä asiasta. Ystävät, me olemme Herran kasvojen edessä. Ja me olemme muuttumattoma Jumalan sanan ja lupauksen edessä. Miksi nämä esteet ovat niin suuret, joita me näemme? Miksi nämä viestit ovat sen kaltaisia, että me sorrumme epäilemään, tapahtuuko meidän keskellämme? Tapahtuuko enää tässä maassa? Tuntuu, että kaikki on revitty hajalle. Sittenhän Jumalalla on mahdollisuus ilmestyä, kun meidän ihmisten tekeleet on revitty alas. Ja jäljelle jää vaan Jumalan mahdollisuus. Mä oon tässä itsekin aika vakavalla paikalla. Ja oon itse joskus saanut kokea monetkin kerrat elämässäni, kun Herra on puhunut ja lähettänyt jonkun henkilön luottaa johonkin, viemään jotakin sanaa ja tehtävää ja antanut jollekin seurakunnalle sanan. On valitettavaa, että joskus en ollut uskaltanut sitä nuorempana tuoda esiin. Mutta mä jouduin käymään hirvittävät taistelut. Mä jouduin huutamaan, Jumala, älä ota pois minulta pyhää henkeäsi. Älä ota minulta pois sitä mahdollisuutta, että mä saan pienenä palvelijanasi kuulla sinun äänesi. Kun on saanut kokea sitä, ystävät, niin pitää siitä kiinni kuin kalleimmasta aarteesta. Ja mä tiedän, kun tulee euroon herätyksen aika, kun tulee tämä jumalalliset viljavarastot avataan, kuinka toiminta saa uudet ulottuvuudet. Siellä ei ole niin paljon etukäteen meidän järjestämiemme viikko-ohjelmia. Pyhä Henki muuttaa ne. Anteeksi vaan. Tulee jumalallinen järjestys. Ja on elämän leivän jakohetket joka päivä. On sitten vieraita Porista tai Raumalta, mistä heitä onkaan. Mutta ei tarvitse eurolaiset sieltä vieraita sitten, kun syttyy oma tämä sisäinen maailma. Ja Jumala pääsee ilmestymään. Se toteutui. Sakarias näki tämän. Ja kun tuli se hetki, että Elisabet on synnyttänyt, kansa on ympärillä ja ihmettelee, kun Elisabet sanoo, että tämän pojan nimi pitää olla Johannes. He veivät taulua ja kynää Sakarialle, että Sakarias kirjoittaa siihen. Ja kun hän alkaa kirjoittamaan, Johannes on oleva hänen nimensä, silloin hänen sielensä side aukenee. Ja Sakarias ylistää ja palvoo Herraa. Ja mitä tuo Sakarias, mitä tapahtuu tälle isälle? Täällä jakeessa 67 mainitaan. Ja Sakarias hänen isänsä täytettiin pyhällä hengellä ja hän ennusti, profetoi sanoen. Kiitetty olkoon Herra Israelin Jumala, sillä hän on katsonut kansansa puoleen ja valmistanut sille lunastuksen.
Jumala armahti siellä Sakariasta ja täyttää hänet, voitelee hänet pyhällä hengellä ja tulella. Ja hän kertoo valtavia asioita. Nyt sen, mitä Jumalan henki hänessä vaikutti. Hän sai kuunnella, mitä Gabriel puhui hänelle, mutta nyt hän puhui saman hengen vaikutuksesta Jumalan suurista ihmeellisistä suunnitelmista. Ja kun Johannes 30-vuotiaana tulee erämaasta, hän tulee Jumalan sanan kanssa. Olen monta kertaa ajatellut, ei kerrota, että parani sairaita, että sairaita tuotiin sinne. Mutta Jerusalemia myöten kansa tuli kuuntelemaan, koska Johannekselle oli uskottu Jumalan sanan. Rakkaat ystävät, jos meillä on Jumalan sana ja voitelu, kuulijoita on meidän kokouksissa. Emme me puhu tyhjille seinille eikä tyhjille penkeille. Niitä tulee olemaan, kun jumalallinen voitelu saa laskeutua. Ja tämä on se, jota meidän tulee janota tänä päivänä. Sota-ajan herätykset. Ei se ollut pelkästään sitä, että oli ahdistus maassa, vaan siellä oli avuttomat miehet ja naiset, jotka olivat riippuvaisia Jumalan hengestä. Ja hengen johtamina he menivät ja julistivat selvän evankeliumin sanoman. Ja sieluja pelastui. Voittoja tuli. Ei hän ole muuttunut, hän on sama tänä päivänä. Hän on edelleen sama voimassaan ja hän tahtoo ilmestyä. Vielä lopuksi. Oli valtava lupaus, minkä Jeesus oli antanut Martalle ja Marialle. Ja kun hän seisoo haudan ääressä ja sanoo nuo sanat, ottakaa kivi pois. Silloin Martta sanoo, että Herra, Nyt ylitit, nyt ei ole mahdollista. Hän haisee jo. Tämä on toivoton. Minusta tässä kohtaa seuraavassa jakeessa on yksi harvoja kohtia, jossa Jeesus oikein korottaa äänensä omilleensa. Ja hän sanoo, enkö minä sanonut, vierittäkää kivi pois. Enkö minä sanonut. Jos sinä uskoisit, sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Ja sitten sanotaan, he vierittivät kiven pois. Ja Jeesus astuu esille. Hän kiittää Isää, joka on häntä aina kuullut. Ajatelkaa kuolemaan ja tuonelaan sinne syvyyteen, tuossa tilanteessa olevalle. Hänellä, jolla on kaikki valta ja jolla on valta Isän poikana, oli tuossa hetkessä Pyhän Hengen valtaamana. Hän sanoo, Lasarus, tule ulos. Ja alkoi juhlat tuon toivottoman haudan äärelle. Vain pieni hetki. Betanian kodissa oli juhla-ateria. Siellä istui Jeesus, Lasarus, Martta ja Maria. Ja iloitsivat Jumalan voitosta. Rakkaat ystävät, uskotaan Jumalan sanaan. Rukoillaan, että Herra vielä uskoo meille sanansa. Profetaalisen sanansa, johon laskeutuu voitelu ja voima. Niin tapahtuu niitä, mitä vanhan liiton päivinä, mitä tapahtui Jeesuksen päivinä. Onhan hän sanonut, te tulette tekemään niitä tekoja, joita minäkin tein, ja suurempiakin kuin nämä ovat. Minä menen Isän tykö. Ja sitten hän lähetti Pyhän Hengessä. Sisaren ja veljeni, tiedätkö mitä Jeesus tekee tällä hetkellä? Tämän lupauksen mukaan. Rukoilee meidän edestämme, ettei meidän uskomme tyhjää raukenisi. Halleluja, on valtavat mahdollisuudet. En tiedä, että Satakunnan väki on kyllä niin harvinaisen rauhallista, että mä ihmettelen, että te pystytte niin hiljaa olemaan.
Mutta toivon, että te siellä nuttunne alla tunnette jotakin todellista. Hallelujaa. Ja kuulkaa, käydään eteenpäin. Mennään valtaan aluetta. Tuleva kesä, joka on edessäpäin, ja tulevat suunnitelmat, jotka ovat edessäpäin. Valmistaudutaan niihin siinä toivossa, että me saamme nähdä Jumalan tekoja. Ja saamme olla mukana siinä. Ei vaan nähdä Paulusoturin tavoin, vaan olla mukana siinä. Kyllä se vahtimestarin täälläkin sitten on hieno, kun se on toisaalta kyllä karmaiseva kokemus, kun joutuu sitten sanomaan ovella, että valitettavasti kaikki paikat on täällä. Ja meillä on laki, ettei saa ottaa yli tänne. Mutta me järjestämme seuraavan kokouksen vielä päästä. Se on mahdollista. Kiitos Herralle. Tämmöiset terveiset mulla on euroanut. Ja nyt me kiitämme Herraa ja ylistämme hän. Ja jos sulla on epäilys vielä, niin pyydä, että Herra vahvistaa sinua. En mä halua jotakin, pumpata jotakin yli ja jossain pilvissä näitä viedä, mutta mulle tuli niin vakavana toisaalta tämä, että ystävät, pidetään luotettavana se, minkä Herra lupaa omassa sanassa. Toimitaan elämässämme sen mukaan. Ja kun rukoilemme, niin hän tulee avaamaan näitä mahdollisuuksia. Toissa päivänä mä olin siinä, kävin siinä yhdellä autoverstalla, jossa mä aina huollan auton, niin katsastusremonttia varten tilaamassa. Ja tuli sitä voimakkaasti sydämelleni yksi veli, joka yksin siinä asuu hyvin lähellä siellä Tyrvään kylässä ja tuli niin voimakkaasti, että pitää mennä häntä tervehtimään. Ja kuulkaa, mä yllätyin niin täydellisesti, kun siinä hetki oltiin ja keskusteltiin. Ja tuo veli oli niin valtavassa uskon hengessä. Ja hän kertoi, että hän määrätietoisesti on alkanut rukoilemaan. Hän on joka aamu, hän käy läpi määrätyt alueet näillä alueilla. Ja hän odottaa suurella mielenkiinnolla, koska Jumalan maailmasta jäätään. Tiedätkö, mä koin oikein sellaisen väkevän virvoituksen. Mä sanoinkin sille veljelle, kun mä lähdin, että kyllä oli Herrasta nyt tämä, että mä tulin tänne, että mä sain oikein itsekin syttyä tästä. Mutta tänään ollaan Eurassa ja hän on täällä meidän keskenämme. Ja Herra, sinua siunatkoon, sisaren ja veljen. Johtakoon sinun elämääsi. Voi valtava, jos hän saa meidät, hänen henkensä, käyttöönsä. Meistä on aika moneen paikkaan, kun me kaikki, jos hän kaikkia saa lähteä liikuttamaan. Ja kuulkaa sitten, kun me tulemme ja te tulette yhteen. Niin siinä se Jumalan ihme sitten on jo tapahtunut. Oliko rukousaiheita tai kiitosaiheita, niin viedään niitä tässä taivaan Isälle. Siellä on monia käsiä. Jeesus teitä siunatkoon. Hän tietää tarpeet. Kohdatkoon hän väkevästi tänä iltana. Rakkaat ystävät, me emme ole täällä keskenämme tänä iltana. Jeesus on täällä. Hänen pyhä henkensä on täällä. Hänen sanansa on meidän keskellä. Ei hän varmaan tänään lähetä Gabrielia meidän keskellemme. Hän on antanut sanansa ja hän on antanut henkensä kaiken lihan päälle. Meillä on kaikki mahdollisuudet tänään juoda, syödä nälkäisenä ja täyttyä tästä Jumalan antimista. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos Isä tästä ihanasta illasta, jota koen niin sydämessäni tänä iltana Eurassa. Tällainen mahtava vapaus, mikä on tänä iltana täällä, Herra. Kiitos, että he saadaan vaan kokea ja tuntea se aivan kuin esimakua, että kun sinä avaat, ei kukaan voi sulkea. Halleluja, halleluja.
Kiitos, että sinä näet omat lapsesi, sinä näet jokaisen kuulija, joka on tänä iltana, tänä torstai-iltana tullut tähän temppeliin. Taivaan Isä, kiitos, että oikein vahvistat sillä tavalla, että jos joku epäilee, että voiko se toteutua, kun Herran sana tapahtuu, niin Herra, nosta hänet oikein yläpuolelle näkemään, Herra. Jos on niitä, jotka kokevat, että tässä ollaan kuin tuo neljä pitaalista, että raahaamalla mennään eteenpäin, mutta Herra, anna silloin taivaallinen läsnäolosi jokaisen askeleen kohdalle niin, että Herra, aivan kuin kokevat ja tuntevat, että me emme katselekaan enää toisiamme ja meidän pitaaliamme, vaan me katselemme meidän Herraamme, joka on meidän keskellämme. Kiitos, kiitos. Vuosikymmeniä on täällä Eurassakin julistettu evankeliumin sanomaa, ja Herra, kiitos niistä voitoista, mitä on täällä koettu vuosikymmenien aikana, mutta Herra, tänään me kiitämme siitä, että Herra, kiitos, että sinä avaat vielä laajemmin, Herra, ja Satakunnan kentänkin, Herra, ja koko synnyinmaamme kohdalle, Jeesus rakas. Kiitos, kiitos, herätä sinun oma kansasi lähtemään liikkeelle. Auta niin, että me emme hautaannu hiekkaan niin kuin Israelin kansa siellä erämaassa, vaan Herra, me voimme jokainen astua Jordanin toiselle puolelle, sen luvatun maan puolelle. Herra, sinun ihmeittesi keskelle, Herra Jeesus. Kiitos, että siunaat, Isä, tänä iltana aivan jokaista, joka on tänne tullut. Ja niin kuin täällä jo Veijo rukoili alussa, Herra, anna tuon parantava voimasi koskettaa meitä tänä iltana. Herra, kiitos, että se on mahdollista, että me voimme monet kokea tänä iltana sinun ihmeellisen terveyden lähteesi, joka on meidän keskellämme. Kiitos, että sinä Golgatalla kuohutit sellaisen lähteen, johon voi jokainen, joka astuu siihen, niin voi kokea meidän täydellisen terveyden. Me ylistämme ja kiitämme sinua. Siunaa laulajia, Herra. Anna tuon suloinen pyhän hengen läsnäolo olla edelleen, kun he astuvat tänä iltana tänne lavalle laulamaan. Ja Herra, valtaa meidät, jotka kuulemme, Herra. Anna niitä laulun sanoman vallata meidän sydämemme. Ja niin, että me aivan kuin yhdessä koko kansana olemme täyttymässä sinun voitelullasi ja öljylläsi ja siunauksellasi. Isä, jää siunaamaan, jää vahvistamaan, jää auttamaan. Kiitos, että me saamme uskossa jäädä odottamaan sinun ilmestymistäsi Jeesuksen nimessä. Amen.